terävät, ne laitetaan molemmin näin ja oikein tarkasti laitetaan toi kulmat. Mutta minä olen huomannut, jos minulle tulee pieni ripaus, niin minä sitten pikkasen korjaan, niin näytän sitten. Näytän, miten minä sitten korjaan, jos siihen tulee ylimääräistä. Sieltä niinku filmille sen sinne, niin kuin Sanna laittoi Pupu Jussin liikkeen kaikki kuulostaa nytkin vielä asunnossa. Elääkö se sama pupu vielä? Ei, kun se on. No on tämäkin nyt 3 vuotta jo vanha. Niin, tähän nyt tuli pieni fibaus, niin minä leikkaan sen kylmästi pois. Nyt tähän on tehty tälleen ristikkäin tämä näin. Ja sitten ruvetaan laittamaan nämä kulmat tänne keskeen. Ja taas tehdään tuolla laitettu. Terävi joka kulma laitetaan. Mahdollisimman tarkkaa pitää tietysti olla. No. Nyt tästä tulee ihan tämmönen kirjakuoren näköinen ensin. Niin joo. 6 vuotta jo. Katsotaan. Oli niinku opettaja ja Noin. samassa persoonassa, kun ei teillä ole toista. Kello on yhdistelmäkortti. Joo. Se sitten jäi. Nyt oli 2-3 kuukautta. On se yksinäinen. Ei yksinään, mutta yksin oli. Niin vaan joo, ne vanhempajat siinä Niin, ja sitten pannaan vielä tää viimeinen tähän. Niin, on sillä tavalla. Joo. Onko ne nyt hyvin Tarvii tuossa? yksinäinen olla, vaikka yksinään on. Niin, sillä tavalla. Joo. Sillä tavalla on. Joo. Verotti nyt pojat ja molemmat asumaan niin vuotta. Mitähän te Okkanen sanoo, että te olette ihmeellisiä. 12 vuotta. On vai? Noin. No niin, nyt se on tälleen tehty. Luulisin, ettei enää osaa. Sitten ruvetaan laittamaan joka puolelta tällä lailla. Tietää jo toisen ajatus. 5 vuotta. Noin. Tämä on aika paksua, tämä pahvi, tämä pikkasen murtuu, mutta ei se siinä. Ikävä aina myös. Sitten minä laitan siihen, kato lautasliinasta semmoisen kuviokannen. Ja noin. No ei meillä tuollaista ihmettele. Aika paksu niin meinaa. 2/3 sisarusta. Niin kuin ajattelet, Ja nyt se oli, ne tehty sitten toisella puolella samalla tavalla. Kyllä tosi moni. Taivut. Et joka puolella. Tämä on vaan tämmöistä taivuttelemista. Ne on kyllä eronnut ja jo 3. ja 5. kerran naimisissa. Tämä on vielä kyndellä, niin Se on ylikin tossakin. Niin. näin. Ja tuohon noin vastakkain. Pikkasen nyt näköjään on klappia täällä. Katsotaan miten tämä nyt onnistuu. Ei yksinäkään kiva olla. Katos, nyt nämä on joka puolelle taivutettu näin. Nyt se kottarasta Nyt se jo rupeaa ajattelemaan. Nyt vastakkaisilta puolilta niin leikataan tonne Älä hitossa. tohon saumaan asti. Älä vaan ota Noin. ketään. Älä vaan ota. No onhan sieltä ihan No kyllä mies sanoo, että se on harvanainen. Se pitää olla sitten sellainen, Noin. että se ei ole Ja minkään... vastakkain. Ei joka puolelta, vaan kahdelta Se puolelta ei vaan. ole missään korkokengissä ja eikä tämmöisissä. Sellainen nainen. Mentiin Sortavalla tässä joku vuosi myöskin samaan Noin. etsitään sellaista gruusialaista perhetytöt, mutta ei me ole löydetty. No niin, nyt on tehty taivutukset. Niin kato sitten, laitetaan vaan, ruvetaan tästä, laitetaan nämä tällä lailla tänne. Ja tämä taivutetaan tuohon päälle. Menepäs nyt. Noin. Tämä taivutetaan tähän päälle. Näin. Ja samalla tavalla täältä toiselta puolelta otetaan nämä siipukat tänne sisälle. Ja tolla lailla. Nyt siinä on laittu. Ja sitten tähän voi laittaa liimaa tonne, että sitten ne kestää hyvin tuossa pohjalla. Ja sitten mietin useasti vielä pohjan siihen tähän erikseen, onko liimaa. Sitten se on napakka. Silvisti.
Näinköhän siitä mitään selvää saa. Saavi. Jos on vähän Hyvä.